Hei kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä kuvaan Sonian kanssa. Silleen poliisi ja rosvaa. Ja tällä kertaa meillä on pelaajina Setan ja Vilma, Ferro ja Jemina, Loki ja Siiri, Fanni ja Milla, Risto ja Elli. Mä voitan! Pompula ja Emma ja Ali ja Alex. Okei, eli me siis nyt lasketaan 200. Ja aika alkaa nyt! Hop hop! No niin, eli nyt mä oon täällä laukkaamassa Ferron kanssa ja mä aion mennä tänne kallioille. Tänne ylös, joten mennään. No niin. Ui ei, tästä ei pääse enää ylöspäin. Ja jäädään tähän. Mun on pakko voittaa, niin mä menen tonne kauas luola. Okei, eli mä oon nyt menossa tonne luola. Se on paras tila. Ja mä voitan. Se on paras paikka ikinä. Hei, mä olen nyt luolassa. Täällä ei yhtään pelottavaa, kun täällä ei ole pimeätä. Elli osaa kaiken. No niin, mä aion siis mennä Pompulankaan jonnekin tänne ja Elli meni luolaan. Ja mä näin sen. Pompula! Mitä? Se on vaan vettä. Mene vaan siitä. Pompula, oikeesti. No kierretään sitten. Noin. Ja mä aion mennä siis jonnekin, ja Ellin luola jossain tuolla alhaalla. Ja mä aion mennä jonnekin tänne. Ui, kattokaa minkälainen pudotus. No okei, ei ehkä mennä tästä. Täällä metsässä on niin rauhallista. Hei Pompula, ei sinne! Tänne! Tuolla olisi ehkä täydellinen paikka. Mennään täältä. Ui Pompula, ei ehkä siitä. Mennään täältä, jos me päästään. Apua, tää on niin jyrkkää. Me päästiin. Mennään tänne. Me ollaan nyt täällä, joten joo, toivottavasti meitä ei löydetä. Mä oon täällä puskassa. Tää on aika hyvä piilo. Ja sit kun se tulee tänne päin, mä ehkä juoksen jonnekin tonne. Tai mä en juokse, mun hevonen juoksee. Tai sitten mennään tonne. Hän kauemmas tänne. Mut okei, me ollaan täällä. Tää on hyvä. Me voitetaan. Okei, mä oon nyt täällä kävelemässä täällä metsässä. Ui, mitä kallia. No yritetään mennä. Oh my god, tuolla on tämmönen luola. Mä en ehkä uskalla mennä sinne. Mennään jonnekin eri paikkaan. No niin, Fanni. Vähän äsken laukattiin Fannin kanssa. Ui, mitä vitsiä. Onko iso pudotus? Okei, ei mene tuolta. Okei, mä löysin tämmösen... Mä löysin tämmösen joku vähän niinku pieni luola, mutta... Mikä se oli? Fanni! No niin, mennään tänne. Siis oh my god, tää on ihan täydellinen piilo. Mut jos ne tulee tosta edestä, niin mä lähdin juoksu tuonne päin. Bioppia nyt. Mihin me mennään? Meidän pitää voittaa. Siis, mä oon kuullut Karina, että täällä on yksisarvisia, mutta en mä oikeasti usko, että täällä on. Siis kattokaa, ihan tyhjätä koko metsä. Eiks näytä siltä, että siellä ei oo mitään? No eipäs oo. Niin, ei oo yksisarvisia. Niin mihin me mennään siis oikeasti? Mihin? Ei vitsi, mä löysin niin hyvä. Kattokaa. No niin, mennään. Mä ehkä kerron tässä salaisuuden. Mutta tätä ette saa näyttää Millalle. Mä rakastan Millaa. Ja se rakastaa mua, me tiedetään jo. Niin. Mitäs me voitais mennään vaan tänne. Ei ehkä sittenkään, se on niin pimeä. Ja Ali pelkää pimeätä. Mä ollaan tosi hyvässä piilossa. Kattokaa. Tadaa! Puun takana.
Okei, mä löysin siis tämmösen jonkun kaatuneen puun. Ja tää on siis ihan täydellinen piilo. Niin mä voisin mennä vaikka tonne niinku alle. Mut mun pitää vielä ekkaa kävellä. Onkohan ne jo laskenut 200? Ui, mikä se on? Oh my god. Tää on siis tän puun pääty. Mä olin äsken jossain tuolla. Niin siis tää on ihan täydellinen. Siis mä tuun voittaa tän. Pitää olla vielä näiden puskien sekaan. Ai. Tää on siis oikeesti niin hyvä piilo. Mä tuun voittaa tän. No niin, eli nyt me ollaan laskettu 200, niin me voidaan mennä. Ja mitä sä teet? Joo, niin mäkin menen siis etsimään. Mä tulin vaan siihen kameraan, että mua näkyy. Mä lähden vaikka sinne kaatuneelle puulle. Joo, se on tosi hyvä piilo. Se on ihan sika iso. Mä lähden nyt sinne, joten nähdään sitten jossain kohtaa. Ja mulla on kuitenkin puhelin. Onko sulla puhelin, niin voidaan soittaa sitä. On. Joo, ja niin mulla on se soitetaan 500 euroa. Joo. Ja voittaja siis saa 500 euroa. Joo. Ja me soitetaan sitten. Moikka! Joo, ja hevosen selästä ei saa lähteä, se on se sääntö Joo. myös. Moikka! Moikka! Iida kuvaa ensin. Joo, moikka. Mä en siis yhtään tiedä, missä ne varkaat on, koska katsokaa kuinka iso tämä metsä on. Siis ihan jättimäinen. Okei, mä menen jostain niinku oikoreitistä sinne. Mä menen jostain oikoreitistä sinne kaatuneelle puulle. Ja se on siis ihan jättimäinen. Ja mä veikkaan, että siinä on mennyt tyyli joku varmaan Alex tai jotain. Mut siis se on jossain täällä. Ja mä oon ihan just siellä. Mutta tässä on tää jättikallio, niin sen takia mun pitää kiertää vähän pidempään, että mulla voi kestää vähän. No niin, nyt ollaan täällä. Oikeastaan niin hyvä miten se on ihan täällä? Mähän niinku löin vetoa, että mä niinku löydän vikana. Hei, saikohan vaihtaa muuten piiloa? Hei tänne. Apua, mä tipun hevosen selästä. Joo, mä oon siis nyt täällä kaatuneella puulla ja se on siis ihan niinku sairaan iso tonne asti. Ja siis täällä on ihan sikana piiloja, niin oikeasti. Mä voisin eka niinku tutkia nää puskat ja sit mä voisin niinku mennä tonne ylös. Eka katsotaan nää puskat. Apua, mikä oksa täällä on? Täällä ei taida olla ketään. Ei näy. Hetkonen. Vilma! Ai! Vilma, sut löydettiin ja sä tipuit. Vitsi. Mä oikeesti niinku löin vetoa, että mua ei löydetä. Tuussetan. No niin, eli yksi on tippunut ja mä voisin varmaan kohta soittaa Iidalle, että onkohan se löytänyt ketään. Missä kaikki voi olla? Mä oon etsimässä. Okei. Mitä? Okei, eli Sonja sanoi, että se löysi Vilman. Okei. Eli yksi alta pois. Joo, missä ne muut voi olla? Mä menen vaikka tonne päin, niin se on ehkä parempi ja menen tonne. Hyi, tässä on oksa. Okei, mennään tänne päin. Tuolla ei voi olla ketään, kun tuolla on kallio, niin en usko, että siellä on ketään. Mennään tänne. Mennään. Siis tää on ihan jättikokoinen tää koko metsä. Siis ihan sairaan jättikokoinen. Mennään tänne. My god, se oli ihan tossa lähellä, mutta onneksi ei tullut. No niin, eli mä lähden nyt tässä ravaamaan tässä polulla. Okei, ei tää kyllä ole polku, tää on joku metsä. Mut siis mä lähden etsimään tyyppejä. Ja mä siis tiedän yhden semmosen ison puun ja sen takana on niinku sellaisia vähän niinku tommosia puskia. Niin ehkä sinne on mennyt joku. Okei. Mä oon nyt täällä. Mun pitää vielä mennä tosta. Okei. Se on siis se puu on jossain niinku tuolla päin. Niin mä menen sinne. Voihan, en mä tiedä mahutaanko me tästä. Uljas! Ui! Me mahuttiin. Okei, mä veikkaan, että joku on mennyt tänne. No niin, eli mennään. Oho! Iida soittaa, oottakaa hetki. Löysitkö sä ketään? No mä oon siis löytänyt Vilman, kun mä kerroin sulle. Niin mä oon siis matkalla nyt tänne isolle puulle. Ja
että täällä ehkä voi olla joku, koska mä näin ainakin jonkun täällä. Niin, joo. Okei. Mut joo, nähdään sitten, moikka! Moikka! Joo, nähdään sitten. Joo, mennään nyt tänne. Alex? Oi vitsi, joku löysi. Alex, tänne sieltä! Mä kiersin tää puur. Alex! Kiinni jäit. Iina, mitä sä täällä teet? Sonja, mitä sä täällä teet? No mä lähdin Aleksin perään. No mä halusin tulla sun kanssa. No Aleksen tää jäi. Ja nyt mennään etsimään vaikka Milla. No niin, täällä on pakko olla joku. Okei, mennään eteenpäin. Meinas hypätä tonne, kattokaa. Hei! Tuollahan on Milla! Milla, jäit kiinni! Ui vitsi! Oi ei, apua! Kiinni jäit! Ei, miksi aina mä jään? Eikä mä ollut eka. Et ollut. No hyvä. Voitiks mä? En minä muista. No okei, mä menen nyt sinne muitten luokse. Mä oon ollut oikeasti täällä joku puoli tuntia, siis mä katsoin äsken kellosta ja mua ei oo niinku varmaan vieläkään löydetty ja mä en niinku tiedä, että onks ne tulossa tänne vai että mulla alkaa olla täällä jo vähän tylsää. Ihan niinku mä olisin äsken kuullut jotain puhetta. No mennään tänne. Ui vitsi, täällä on tää alamäki. Apua, Sonja tulee! Wow! Mitä vitsiä, eikö Sonja huomaa? Eikö Sonja oikeesti nähnyt mua? Mitä vitsiä? Eikö täällä oikeesti ollut ketään? Ihan huono. Mene sitten tänne. Täällä ei ole yhtään tylsää. Mikä se oli? Onks toi yksisarvinen? Kuka kilju? Ja lähdetään sieltä pois sieltä tyhmästä luolausta. Elli löydetty. Mitä? Mikä toi oli? Tuolla ilmassa on se sama yksisarvinen. Ui. No niin, eli mä lähdin nyt sieltä puskasta, koska siellä oli niin tylsää ja mä oon ollut siellä varmaan yli puoli tuntia. Ja mä voisin mennä etsiä niitä tyyppejä. Ja sit mä voisin niitä lähteä karkuun. No niin, mennään tänne. Voi vitsi. Jäit. No vitsi, voitiks mä? Mun harrastuksen alkaa, mun pitää mennä. Heippa! Mut Emma, sä voitit! Mitä? Okei, no antakaa se palkinto, sitten mennään. Mun piilossa oli niin tylsää ja mä kuulin ton äskeisen. Eikö te muka muista mua? Mä voitin sen. Mut hei, missä Jemina on? Jemina? Eiks niin, että mä voitin? Oho, me unohdettiin sut, Jemina. No, mä sentään voitin tän ja Emma tuli kakkoseksi. Okei, sä nyt voitit ja sä saat 500 € ja tää video oli tässä. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!